Anna mennä vaan. No niin. Eli tässä ennakkomainostetaan Death Riders Formin kauhupaneelia huomenna C5-salissa seminaarimäellä kello 11. Puhutaan kauhun nykyisyydestä ja tulevaisuudesta. No, onko olemassa kauhun nykyisyyttä? Onko olemassa kauhun tulevaisuutta? Se on kyllä erittäin mystinen kysymys, vaikea sanoa tässä vaiheessa vielä. Mutta huomisen jälkeen voidaan ehkä tietää tähänkin kysymykseen lisää hyviä vastauksia. No, jos nyt joku teistä naurettavista idioottikuuntelijoista, korostan, jos te kuuntelette tätä tällä hetkellä, te tuskin voitte olla kovin täysjärkisiä ihmisiä, kysyy, onko siellä mitään väliä? Vastaus kuuluu, ei siellä kyllä ole, mutta huomisen jälkeen siellä saattaa joku periaatteessa olla. Puhutaan petomaisuuden paluusta suomalaiseen, kieltämättä jo melko laimeaksi menneeseen spekulatiivisen fiktion kulttuuriin. Puhutaan petomaisuuden paluusta tähän yliopistollisissa tiloissa tapahtuvaan henkiseen runkkaamiseen. Loput näette huomenna kello 11 salissa C5 seminaarimäellä. Death Writers kauhupaneeli.